Mallatessa on niin hyvä olla, että voi kokea, tai siis minä koen, että mä oon niin onnellinen. Sellainen olo, että mä teen oikeita asioita oikeaan aikaan ja oikeassa paikassa. Jopa siinä määrin, että minä voin jopa sanoa, että maalaamattomuus on synti. Taiteilijuus on mulle kutsumus. Ja mä koen, että mun aiheisto on, se on jotain sellaista, mikä on liikkumassa maisemasta kohti abstraktiota. Ja vesi on kiehtonut mua aina. Mä oon lapsuuteni viettänyt täällä Kemijärvellä järven rannassa. Ja vesi on semmoinen meditatiivinen elementti ja sellainen läsnäolon elementti. Niin heijastukset, läpinäkyvyys, niiden kautta mä ehkä liikun sellaisiin sisäisiin vertauskuviin. Ja mä oon paluumuuttaja Kemijärvelle. Ja Magenta-hanke tuli just siihen aikaan hakuun, kun mä olin vasta muuttanut tänne. Ja se osui kun nenä päähän mulle. Ja tämän hankkeen aikana musta tuntuu, että mä oon oppinut valtavan paljon. Koulutuskokonaisuudet on ollut sen kaltaisia, että mun koko kuva taiteilijuudesta on avartunut, monipuolistunut. Ja se on tavallaan viitottanut mulle tietä niin kuin koko tässä yhteisössä. Että mä oon ymmärtänyt taiteilijan yhteisöllisen ja tärkeän roolin tuoda jotain esille siitä tällaisella paikkakunnalla niin kuin ihmisten identiteetistä. Mä oon kiitollinen siitä, että osaan osallistua tähän. Thank you.